hidastuu huomaa tämä. Let's destroy this thing as quickly as possible. On siellä yksi kato Bone Dragonikin peräti. Miten paljon saa mun kavaliereja tuhottua kyllä. Oli hyökkäys mikä tahansa. On niin hyvä defense. Ja se siitä. Noin. Sitten mennään takaisinpäin. Täältä rekruitetaan loput yksiköt. En edes jaksa uppia noita Dark Angelia, vaan mennään suoraan. Mennään suoraan, joo. Olis mun pitää parempaa... No vaihtaa noita. Mennään tonne. Sielläkö nyt mikään kovin hurja armeija kyllä ole. Juokse! Juokse kovempaa! Olis voinut ottaa lisää kyllä liikkuvuutta tässä äsken, mutta eipä tullu mieleen. Ei saa... Kyllä se saa yhden viikon vielä tosta. Perkele. Mennään hankkiin vähän lisää kokemusta sulle. Just, elikkä... Kakkoset tohon eteen. Noin. On siellä aikamoinen puolustus. Tarviko tää puolustus kuolee aika nopeasti, kun meillä on 57 paladin, niin... Se on aika helvetisti. Varmasti huomaatte, että tässä nostaa enemmän kuin hyötyä. Kabum! Olipas tehoton taika. Vaikka spell power on niin... Paljon sulla? 18. Jänne juttu, ettei tehonnut kunnolla kumminkaan. Weird. Word of Light. Eli tämä näitten undettien kiusaama taika. Ei teho mihinkään mua lukaan nyt. Se oli helppo ja sitten tuli kivat expat. Nyt mä luulen, että nää väistyy aika nopeasti. Jos ei mitään statiset paikkoja, niin voidaan mennä ihan suoraan. Suorin jaloin ja ihan tälle suurempia miettimättä tänne paikan päälle. Noin. Onks tuolla mitään kiinnostavaa? Ei, pelkkää resursseja. Me ei resursseja kumminkaan tarvita yhtään. Ja ainutta kappaletta. Joo. Täälläkään näytä on vain yhtään mitään, joten mennään tänne. Jossa se hemmetin paikka onkin. Niin kaikki hirot. Okei. Mikäkä se heittää ensimmäisen tuonne pelikentälle? Sen kun tietäis. Sitten katsellaan pottuina, mitä Margailta täällä armeijalta oikein löytyykään. Okei, siis tää on semmonen tappelu, jossa tulee tai tullaan käyttämään jokaista omaa hirota, eli kaikkia kolmea, se hiiriä, Godrickia ja Findania. Ja tämä tulee sen suhteen olemaan aika vaarallinen tehtävä tai tappelu, että tämä Margaili kahdessa ensimmäisessä tappelussa ainakin, kolmesta mä en ihan varma ole, niin se pystyy spawnaamaan yksiköitä. Ja spawnaamalla tarkoitan sitä, että joka kerta kun mä tapan yhden niitten kokonaisen ryhmän, niin sieltä spawnaa sitten skeletoartsereita. Ja niitten skeleton artsereiden jälkeen sieltä, kun ne ryhmät vielä kuolee, niin sen jälkeen sieltä tulee sitten ryhmän zombeja, joten kaksi spawnia tulee olemaan. No, siinä tulee ensimmäinen, eli ensimmäiset skeleton archerit. Joten sen suhteen aika kettumainen tehtävä kaiken puolin. Mutta ei tietenkään mikään vaikea meille, koska armeijaa löytyy aika paljon. Ja tuossa ennen tappelua, ihan tämmöisenä off-gameinä, menin hakemaan vähän lisäyksikköjä tuolle Findanille, koska jos mä oikein muistan, niin viimeinen tappelu on ilmeisesti linnatappelu.
jossa hänellä, eli tällä meidän Margailella, on kaikista isoin armeija. Joten siihen tarvitaan pikkusen enemmän joukkoa kuin näissä ensimmäisessä tappelussa, jossa tämä armeijan koko ei niinkään ole tärkeä, vaikka onhan se näissäkin tietenkin. Ja äsken puhuin tätä paskaa, nimittäin eihän sieltä pelkästään Skeletor Arsenal Spawnin, kun äskenkin tuohon tuli litsejä mun naama, että niin kuin varmaan joku siellä terävänä tyyppinä huomasi jo. Ja ilmeisesti vampireitakin on spavinnut tänne pelikentälle jossain vaiheessa. En sitten huomannut. No, ei se mitään. Kaikenlaisia random yksiköitä se spavinii kumminkin, koska sillä on se ihme artifakti, joka niin pystyy tai antaa sille semmoisen kyvyn. Joo. Niinku Godrikki siellä jossain möläytti, että it provides Margo with fresh undead frightened troops. Tai jotain. Joo, mutta kaikesta huolimatta. Harmi, kun täällä Zehirillä ei ole sitä kykyä, että se pystyy... oliko se Banishi? Elikkä se pystyy ansammonaa summonettuja yksikköjä. Kylläpä oli vaikea sanottu. Mutta jos joku kato summonaa tänne pelikentälle porukkaa, niin tää Zehiri pystyisi ottamaan ne saman tien pois. Ei välttämättä koko ryhmiä, mutta suuremman osan niistä, joten siitä siinä suhteessa se olisi aika hyvä. Hyvä kyky. No toi oli ihan järkevä temppu teiltä, pakko myöntää, koska Phoenixia tosiaan ei ole enempää kuin se yksi, niin toi sen kuolettava kosketus, kuoleva kosketus, sormi, suorastaan jäätävä liike tämmösen. Tosin harmiksi teille mä pystyn spavnaamaan sellainen uudelleen ihan siitäkin syystä, koska tällä Zehirillä on tuota manaa aivan helvetisti. Ja se auttaa sitten meitä vähän niinku tässä tappeluksen temmelyksessä spavnaamaan sen joka kerta uudelleen. Defense Margailella on varmasti aivan helvetin hyvä johtuen siitä, koska mä sen semmoiseksi treinasin siinä Undead-kampanjassa. Ja no, se oli siinä. Se ei mitenkään kovin vaikea ollut. Tossahan se itse asiassa Banish taika tuleekin jo. Eli Special Combat Ability Unsummons Part of the Summoned or Cated Stack. Ei mitään muuta. Niinku siinä luki Part, eli tietty määrä vaan. Itse asiassa mennään hyökkää vaan. Jos kerran First Strikella päästään noinkin pitkälle, niin totta kai hyödyntää se. Au. Joo, armeijan kannalta tää Margailin toinen ryhmä on, sanotaanko nyt, paljon pienempi kuin ensimmäinen. Tehän tulisi Ward of Light vaan, koska Ward of Light kumminkin tekee niille hallaa, eikä itselleni juuri ollenkaan. Ei juuri, kun se ei tee, koska me ollaan ihmisiä ja ihmisiin toi taika ei tollakaan tehoa, vaan se on pelkästään noille demoneille ja undeadille. Olikohan se näin? Kyllä se vissiin toimi demoneihin kanssa. En ole kyllä aivan sata varma tästäkään asiasta, mutta joo. Näin voisin käsittää kumminkin. Elikkä mun ei ole pakko tappaa näitä sammonettuja yksikköjä. Niin kuin varmaan joku teistä tajusi jo, jos kentällä on yksikkö, joka on sammonetottu samalla, niin sitä ei tarvitse tappaa, jos haluat voittaa tappelun, koska se ei periaatteessa ole sun ryhmään kuuluva jäsen. Vähän niinku noin sammoinen metallit ja sitten semmoiset yksilöt, jotka on herätty henkiin. Niinku tossakin näitte. Stand Your Ground, joka antaa plus 60 bonusta sille yksikölle tai ryhmälle, joka on defensessä. Ei veitessä, vaan defensessä. Sitten mennään viimeisen linnatappeluun, jossa on ylivoimaisesti sen pahin joukko. Ja sekin vielä tällä kaverilla on tuo helvetin linna-apuna. Ja muurit sen päällä sitten. Jotenka, nyt tarvitaan ainakin, jos jotain tarvitaan, niin tankkeja tohon niitten muuriedustalle tai tuon keitin viereen.
jänne juttu, että se ei uskalla hyökätä. Olisi luullut, että kaveri sentään jotain yrittää niinku aikaiseksi saada. Mennetään Earthquake, koska nyt on kyseessä kumminkin semmoinen tappelu, jossa myö hyökätään. Ja tollakin pusketaan päälle. Miten hän pystyy ampumaan ohi? Onko Markailla joku artefakti, joka sitten auttaa tämmöiseen jutskaan? En tiedä. Ja tuon Earthquaken ansiosta, joka oli periaatteessa ihan hyväkin siirto ja samalla huono, niin se menettikö se kaikki muurinsa? Siis noi muurit se menetti, mut tornit kanssa, elikkä aika voimakkaasta taiasta oli meistä kysymys.